No niin, tervetuloa webinaariin ja koulutuswebinaariin, missä käydään läpi semmoinen asia kuin näin valitset oikean CRM. Ja se mitä tänään käydään läpi on oikeastaan kolme asiaa. Mikä on CRM-järjestelmän merkitys liiketoiminnalle? Miten ja millaiset ovat tärkeimmät kriteerit CRM-hankinnassa? Ja sitten kolmantena vielä HubSpotin edut ja ominaisuudet ja tämän tyyppiset asiat, jotka tähän CRM-hankintaan liittyy. Mahdollisuus esittää kysymyksiä, jos jotain tulee, voit laittaa chattiin viestiä niin vastaillaan niihin sitten. Mun nimi on Jani Aaltonen, Sales Communications, tehnyt tätä CRM HubSpot markkinointiautomaatio, integraatio, datahallintaa, nykyisin tekoälyä aika paljon, semmoinen 11 vuotta Sales Communicationsista. Ja mulla on tämmöinen ajatus, että et hyvä CRM-järjestelmä on sellainen, jota on helppo käyttää. Se skaalautuu yrityksen tarpeisiin, se tarjoaa helpon pääsyn tietoihin, asiakastietoihin, analytiikkaan, ja se mahdollistaa tehokkaan myynnin, markkinoinnin, asiakaspalvelun, ja se integroituu myös muihin järjestelmiin, ja sitä kautta tukee sitten bisneksen kasvua. Et sitä vois tänään vähän, niin kuin, jopa sitä tänään myös pohditaan, että millainen CRM se sitten on. Ja CRM-valinta on yleensä yrityksissä aika iso ja merkittävä prosessi, koska sitä ei tehdä yleensä kevyin perustein, niitä ei vaihdeta kauhean usein, ja sen täytyy olla tukemassa sitä liiketoimintaa, niin sinällään tärkeä asia. Sales Communicationsin missio on auttaa yrityksiä menestymään HubSpot-kumppanuuden strategisen suunnittelun ja datan avulla. Eli me tarjotaan kaikki kattavat palvelut markkinointiin, myyntiin ja asiakaspalveluun, mainontaa, hakukoneoptimointia, verkkosivujen kehitystä, automaatiota, CRM-optimointia, hankintaa, onboardausta, integraatioita ja tavoitteena on, että yritykset hyödyntää asiakasdataa tehokkaasti ja saavuttaa sitä kautta kestävää kasvua HubSpotin avulla. Eli siinä on oikeastaan se, mitä Sales Communications tekee, että meitä saa kaikki palvelut, jotka liittyy sitten CRM:ään ja HubSpotiin ja siihen tekemään. Ollaan oltu HubSpot-partneri vuodesta 2013, eli 11 vuotta, se on pitkä aika teknologian kyydissä, se muuttuu koko ajan. Tämä syksy on muuten hyvin mielenkiintoinen, nyt tulee todella paljon uutta. Mutta lähdetään nyt siitä ensimmäisestä asiasta, eli CRM-järjestelmän merkitys liiketoimintaan. Käydään läpi sitä, että miksi CRM-järjestelmä on olennainen osa yrityksen myyntiin, markkinoinnin, asiakaspalvelun tehostamista. Ja mulla on tässä muutamia bulletteja siitä, että mihin sitä CRM:ää nyt oikein tarvitaan ja miksi se on kriittinen osa. No sillä hallinnoidaan asiakassuhteita. Ja se data, joka siellä on, niin se on erittäin arvokasta. Ja mä tiedän, että säkin varmaan mietit, että no meidän data ei ole nyt ihan optimaalista, mutta mä voin lohduttaa sellaisella, että ei se ole kelle. Mutta se on aina jossain muodossa ja sitä johonkin suuntaan aina kehitetään, jotta sitä asiakassuhteita voisi paremmin sitten hallita. Se tehostaa myyntiä, sulla on näkyvissä asiakkaiden ostohistoria, asiakkaiden tarpeet, asiakkaiden käyttäytyminen, sä tiedät tämän tyyppisiä asioita. Sä pystyt kohdentamaan myyntiä selkeästi sellaisiin asiakkaisiin, joihin sä haluat sitä myyntiä tehdä tietyllä tavalla. Sä voit optimoida markkinointia, eli CRM-järjestelmällä optimoidaan markkinointia. Eli siellä, kun sulla on sitä tietoa siellä CRM:ssä, niin sitä kautta sä pystyt kohdentamaan erityyppisille asiakasryhmille, tekemään listoja asiakkaista, tekemään heille toimenpiteitä. Voisi ajatella vaikka esimerkkinä nykyiset asiakkaat ja uudet asiakkaat. Niissä on erityyppisiä asioita. Sitten jos sä haluat segmentoida niitä vielä toimialan mukaisesti, tai asiakaskäyttäytymisen, tai uskollisuuden, tai tuotteiden, tai tuoteryhmien, tai palvelusegmenttien, tai tarpeiden, tai minkä tahansa kautta, niin se onnistuu hyvin. Ja silloin sä keskität myös tiedot yhteen paikkaan, joka helpottaa sitä datan hallintaa. Nyt sulla on myynnin tieto, asiakaspalvelutieto, ja markkinointitieto samassa paikassa, niin se on sulle yksinkertaisesti vaan helpompi vaihtoehto kuin se, että sä joudut hakemaan sitä dataa sitten useista erilaisista paikoista. Eli siinä mielessä se keskittäminen kannattaa. No, nyt kun sulla on sitä dataa siellä tietokannassa,
niin se auttaa se CRM sua seuraamaan ja hallitsemaan sitten kaiken näköisiä asiakaspalveluun liittyviä asioita. Eli kun sulla on esimerkiksi nykyinen asiakas tai tuleva asiakas, se haluaa joku tiedon, niin sä pystyt sen sitten tehokkaasti jakamaan ja myös mittaamaan sitten asiakastyytyväisyyttä. Eli CRM on myös tieto siitä, että miten tyytyväisiä meidän asiakkaat on kussakin tilanteessa tai kussakin hetkessä tai jotain muuta vastaavaa. Raportointi, nyt kun tieto on yhdessä paikassa, on reaaliaikaista, eli sä pystyt kaiken raportoinnin hoitamaan silleen, että sun ei tarvitse tehdä erikseen raportteja, kun ne on kerran sinne tehty, vaan se reaaliaikaisesti sitten sä pystyt saamaan sen näkymään kustakin tilanteesta silloin, kun sä haluat. Ja sitä kautta, kun se data on yhdessä paikassa, kaikki kirjautuu yhteen järjestelmään, niin se yhdistää kaikki osastot ja tiimit niin, että sulla on kaikille sama näkymä, joka on yhtenäinen asiakaskokemus, parempi asiakastyytyväisyys, manuaalisen työn määrä vähenee ja muuta tämän tyyppistä. Ja sitten nämä järjestelmät kasvaa yleensä yrityksen mukana. Eli kun teidän business muuttuu, niin CRM muuttuu myös sen mukana aika yksinkertaisesti sitten loppujen lopuksi. Mä oon itse huomannut tässä matkan varrella sellaisen hyvän puolen, että kun yritys aktiivisesti tarkastelee omia prosessejaan, niin kun tekee pieniä muutoksia koko ajan, niin se maailma on yleensä tosi helppoa ja yksinkertaista. Sitten jos täytyy tehdä semmoisia, että no meillä on toi CRM nyt ollut tuolla 2 vuotta, ja me ei oikein ole tehty siihen mitään muutoksia, niin ne on vähän sitä aina isompiin muutoksiin, mutta jos on semmoinen niin kuin jatkuvan kehittämisen prinsiippi, niin sitten yleensä toimii tosi hyvin, ja sitä kautta se homma skaalautuu sitten eteenpäin. Tuodaan uusia ominaisuuksia. No mitäs hyötyä tästä touhusta sitten tämän CRM kanssa on? Puhutaan siitä sitten seuraavaksi. Ja hyötyaspekteja, jos ajatellaan myyntiä, niin se asiakastietojen hallinta, se on tärkeä. Sä ymmärrät sun asiakkaita paremmin, kun sulla on data ja ostohistoria ja käyttäytyminen yhdessä paikassa. Se tehostaa sun myyntiprosessia, koska sun myyntitiimi pystyy seuraamaan ja priorisoimaan liidejä tehokkaammin, ja sä voit täskittää ja tämän tyyppisiä asioita tehdä. Ja sit sä pystyt ennustamaan, eli reaaliaikainen data, tarkempaa ennustamista, tarkempaa johtamista, tarkempaa työn tekemistä. Eli asiakastietojen hallinta, tehostettu myyntiprosessi ja myynnin ennustaminen. Ne on oikeastaan 3 keskeistä asiaa myynnissä. No sitten markkinoinnissa. Sä voit kohdentaa niitä kampanjoita, kun sulla on se asiakasdata. Sä voit segmentoida, kun sulla on se asiakasdata siellä. Saat parempia markkinoinnin tuloksia ja sä pystyt analysoimaan ja raportoimaan sitten sitä markkinoinnin tekemistä myös. Voisi ajatella sitä, että kun yrityksessä markkinointi tekee työtä ja erilaisia toimenpiteitä, niin luontainen jatkumohan on myynnin toiminta sen markkinointiaktiviteetin jälkeen. Ja tätä sä pystyt sitten johtamaan CRM-järjestelmän kautta. Sanotaan nyt vaikka, että sä järjestät tapahtuman. Hyvin tyypillinen käyttötapaus. Sä järjestät tapahtuman ja sen jälkeen sä haluat, että myyntikontaktoi tapahtumaan osallistuneet. Niin silloin sä pystyt tekemään sen saumattomasti ja sä pystyt seuraamaan, että okei, mitä on tehty, kuka on tehnyt, millaisia tuloksia, onko tullut kauppoja, onko avattu tarjouksia, millaisia, kenen kanssa, koska ja tällä tavalla. Eli se luontainen jatkumo. No sitten se myynnin jälkeenhän tulee asiakaspalvelu, sä pystyt reagoimaan nopeasti, kun se data on keskitetty yhteen paikkaan, sä pystyt hallinnoimaan asiakkaiden palvelupyyntöjä tehokkaammin, kun ne kaikki on yhdessä paikassa ja nopeammin, ja sä voit parantaa asiakaskokemusta, koska se data on siellä yhdessä paikassa, ja sä keräät myös sitä tietoa, niin sä pystyt myös reagoimaan. Yksi keskeinen asia, tämä on mun henkilökohtainen mielipide. Yksi keskeinen asia, joka vaikuttaa asiakaspalvelussa asiakastyytyväisyyteen, on nopeus. Kuinka nopeasti sä pystyt ratkaisemaan jonkun asian, niin siitä muodostuu asiakkaalle positiivinen kokemus. Ja musta tuntuu, että kun me kaikki ollaan aika samanlaisia, teidänkin yritys on aika samanlainen kuin se vieressä oleva yritys, eli siellä on kilpailua aika paljon, niin yksi semmoinen keskeinen erottautumistekijä on nopeus.
kuinka nopeasti asioita tehdään. Ja jos meillä on data yhdessä paikassa, me voidaan olla tosi nopeita ja tehokkaita, ja sitä kautta muodostuu positiivinen asiakaskokemus. Ai te hoisitte sen jo. Aha, tämä asia onkin tehty. No hyvä. Eli tämän tyyppisiä kommentteja, kun asiakkailta saadaan. No mietitään sitten vähän näitä kriteereitä sitten tähän CRM-hankintaan. Eli mitä asioita tulisi ottaa huomioon ja miten tunnistetaan vähän niitä teidän erityistarpeita, kun te olette valitsemassa CRM:ia. Niin siellä on muutamia sellaisia tärkeitä kriteereitä ja kysymyksiä ennen kuin pitää CRM:ää lähteä hankkimaan. Ensimmäinen on teidän firman tavoitteet ja tarpeet. Sitten on hyvä kysyä tämmöinen kysymys, että mitä ongelmia meillä on, ja tehdä ihan listaus niistä. Ihan ranskalaisella viivalla johonkin paperin kylkeen, että me halutaan ratkaista uudella CRM:llä tämän tyyppisiä asioita. Ja mitkä on niin kuin meidän bisneksen tavoitteet, joita me haluttaisiin ratkaista? On se vaikka se asiakaspalvelun nopeus, tässä nyt otin tänne esimerkin, kun sen itse tuossa mainitsin. Se voisi olla yksi sellainen. Ja sitten voisi pohtia sitä, että miten se CRM voi tukea niiden saavuttamisessa niin kuin oikeasti. Sitten on käyttäjäystävällisyys. Erittäin tärkeä pointti, koska siellä on ne ihmiset, jotka joutuu sitä käyttämään, tai joutuu saa käyttää ja voi käyttää, ja tällä tavalla niin kuin joka päivä arjessa. Onko se CRM helppokäyttöinen? Onko se intuitiivinen? Tämä on tärkeä kysymys. Ja kuinka paljon me tarvitaan koulutusta CRM-käyttöön, ja miten helppoa se oppiminen on? Tosi tärkeä pointti. Tarpeet, tavoitteet, käyttäjäystävällisyys. No sitten se mukautuvuus ja skaalautuvuus. Kuinka helppoa meidän on mukauttaa sitä CRM-järjestelmää meidän yrityksen omiin erityistarpeisiin. Teillä on siellä teidän firmassa ihan spesiaaleja juttuja, mitä te haluatte juuri tehdä. Miten helppoa se skaalattavuus on? Ja kasvaako se meidän mukana? Joudutaanko me hankkiin lisää osia? Miten ongelmalliseksi se homma menee? Näitä kannattaa niin kuin miettiä niin kuin ensi alkuun. Tavoitteet, tarpeet, käyttäjäystävällisyys ja sitten se, kuinka hyvin se mukautuu skaalautuu. No sitten neljäs kysymys on se, että integroituuko se helposti. Eli onko meillä markkinoinnin automaatiot, onko meillä ERPiä, onko meillä sähköposti, onko meillä kalentereita, mitä kaikkea muuta softaa meillä on. Et silloin kun lähdetään tekemään CRM-hankintaa, niin on hirveän tärkeää kartoittaa se koko ikään kuin teknologia-avaruus, joka teillä on. Ja sitten pitää pohtia se, että kuinka helppoa on se, että miten me voidaan yhdistää tämä CRM muihin kriittisiin työkaluihin. Onko se aina hirveä prosessi vai ja löytyykö niitä integraatioita ja muuta tämän tyyppistä. No sitten se raportointi. Tarjoako CRM-järjestelmä kattavat helposti muokattavat raportointityökalut? Ja onko siellä analytiikkatyökalu, jotka tukee päätöksiä? Tärkeä pointti, koska sä haluat luultavasti tietää, miten sun business menee ja millaisia raportteja on saatavilla. No sitten on tietoturva, tärkeä asia, jos sä rakennat esimerkiksi integraatioiden kautta tai rakennat sitä sun asiakashallintaa eri järjestelmien kautta, on hyvä tietää vähän sitten, että mitkä nämä tietoturva-ominaisuudet. Yksi sellainen asia, mitä paljon kysytään, on se, että missä se data on. Onko se Euroopassa, onko se Intiassa, onko se Kiinassa, onko se Afrikassa, onko se Pohjois-Amerikassa, missä se on? Kuka sitä hallinnoi ja kenellä siihen on pääsy? Koska ne on pilvipalveluita kuitenkin tänä päivänä, niin se data ei ole nyt sulla siellä toimistolla, vaan se on jossakin muualla. No sitten on hyvä miettiä tällaisia asioita, että paljonko tämä koko touhu maksaa? Mikä on hankintahinta, mikä on käyttöönottohinta, millaiset ylläpitokustannukset meille tulee? Onko se CRM hinnoiteltu selkeästi ja onko se budjettiin sopiva? No mä voin luvata, että ne CRM:n hinnoittelut ei ole kauhean selkeitä, vaan siinä kannattaa vähän niin kuin miettiä, että mitä ominaisuuksia me oikeasti tarvitaan, miksi ja paljonko se tulee meille maksaa ja paljonko se tulee meille maksaa tulevaisuudessa. Niin silloin se homma on paljon selkeämpää. Mä kuulen omassa työssäni tosi paljon sitä, että no, kun HubSpotin kanssa tietysti töitä tekee, että HubSpotissa ei ole sitä tai HubSpotissa ei ole tätä. Se yleensä se kommentti johtuu siitä, että se versio, jota käytetään, on sellainen, että siinä ei ole niitä ominaisuuksia.
ja sitten siinä muodostuu vähän sitten tämmöinen kummallinen tilanne. Niin on hyvä miettiä sitä hinnoittelua ja vähän aikaa sen kanssa. Mitä kaikkea meillä on, mitä me mahdollisesti tarvitaan tulevaisuudessa ja mitä me otetaan nyt. No sitten on tämä tuki- ja asiakaspalvelu, eli millainen tuki asiakaspalvelu on saatavilla, onko meillä palvelu saatavilla kellon ympäri, se on jollekin tärkeää, on millä kielellä, millä tavalla ja muuta tällaista. Ja sitten muiden käyttäjien kokemukset ja suositukset. Mitä mieltä muut käyttäjät on olleet järjestelmässä? Ja sitten onko saatavilla jotain käyttäjäarvioita ja kuinka paljon? Ja niitä tuolta netistä kyllä aika hyvin löytää. Mä suosittelisin aina katsomaan niitä muiden käyttäjien antamia palautteita. Ne auttaisi yleensä sitten paljon sitä omaakin valintaa. No, miten me sitten voitaisiin tunnistaa meidän oman organisaation tarpeet ja sitten priorisoida oikeastaan ne? Niin se, että me lähettäisiin niistä meidän omista prosesseista, ja mä tiedän, kun tätä työtä tosi paljon teen, että siellä saattaa olla vähän hankaluutta hahmottaa niitä työprosesseja, eli miten siellä esimerkiksi myynnin prosessit toimii, ja niitä ei välttämättä ole hirveästi siinä kiireessä tullut nyt dokumentoituakaan, vaan on tehty tämmöisiä palvereissa tämmöisiä suusanallisia sopimuksia, että nyt me hoidetaan sitten joku tämmöinen näin ja tälleen. Mutta silloin kun se CRM tulee, niin on hyvä käydä läpi niitä nykyisiä työprosesseja. Ja on vähän pakkokin, koska sitä järjestelmää ei voi mukauttaa yrityksen tarpeisiin ilman, että ne prosessit on jollain tasolla selvillä. Ja siinä tuommoinen vanhakantainen kynä ja paperi on oikein hieno käyttöliittymä, että kun piirtää laatikoita ja nuolia, kun tapahtuu tällä tavalla, sitten tapahtuu tällä tavalla, niin sitten niitä on helpompi sitten konfiguroida. Ja ongelmakohdat on sitten, että missä vaiheessa prosessit alkaa takkuamaan ja mihin ne asiakastiedot sitten oikeasti katoaa. Ja onko meillä nyt dataa nyt siitä, että mitä on asiakkaiden kanssa keskusteltu ja milloin ne on ostamassa. Ja ymmärretäänkö me nyt, että kun meillä on näitä diilejä auki täällä meidän CRM:ssä, niin millä todennäköisyydellä nämä nyt on tulossa asiakkaaksi ja miksi nämä on tulossa asiakkaaksi. Ja onko me kysytty, onko me kommunikoidu hinta ja onko me tehty tällaisia asioita. Yksi muuten tyypillinen myynnissä oleva homma on se, että se hinta muodostuu asiakkaan esteeksi ja sen takia hävitään diili. Ja jos tämmöinen ongelma on siellä itsellä, niin siinä luultavasti on käynyt niin, että sitä hinnasta ei ole keskusteltu myyntiprosessin alkuvaiheessa, vaan siinä on sitten tehty kaiken näköistä muuta, ja se hinta tulee vähän niin kuin yllätyksenä sitten jossain vaiheessa, ja sitten se asiakas on, että ei meillä tähän ole rahaa, se saattaa olla yksi. Se on sieltä CRM:stä ihan hyvin nähtävissä, että hinta on kommunikoitu, asiakkaan budjetti on tämä, ja on mahdollista ostaa, jos nämä asiat toteutuvat. Mitä muuta tahansa. Yes. No sitten on hyvä miettiä vähän sitten teidän bisneksen tavoitteita, että millaisia pitkän ja lyhyen ja pitkän aikavälin tavoitteita on. Mitä te haluatte saavuttaa seuraavien 6-12 kuukauden aikana, tai sitten vähän pidemmälle 3-5 vuotta. Nämä nyt on tämmöisiä ohjeellisia aikoja, ne nyt on sitten teille voi olla ihan mitä tahansa, mutta lyhyen ja pitkän aikavälin tavoitteet. Tämä siksi, koska CRM on teknologiaa ja sen pitäisi mahdollistaa sitä yrityksen kasvua ja se ei ole pelkkää asiakaskortisto ja asiakasdatan hallintapaikka, vaan työkalu, jolla mahdollistetaan se yrityksen kasvu, se myyntitoiminnallisuuden ja markkinointi- ja asiakaspalvelujen ja asiakastyön kautta. Ja silloin se on hyvä vähän miettiä tämän tyyppisiä. No mikä sen rooli on sitten niiden tavoitteiden saavuttamisessa? Eli miten se CRM pitäisi oikeasti sitten toimia? Mitä toimenpiteitä meidän pitäisi tehdä, jotta me päästään tavoitteeseen? Mä tiedän, kaikki yritykset haluaa kasvaa, se halutaan tehdä myyntiä, se myynnin seuranta on tosi tärkeää, ja tämä on hyvä sitten päättää, että millä tavalla se sitten toteutuu. No sitten on nämä käyttäjäryhmät, eli millaisia käyttäjäryhmiä teillä on, onko teillä pieni organisaatio, 1-2 käyttäjää, onko isompi organisaatio, onko erilaisia osastoja, onko erilaisia maita, onko minkä tyyppisiä käyttäjiä, mitä he tarvitsevat siihen, millaisia käyttöoikeuksia siellä mahdollisesti olisi. On hyvä keskustella vähän käyttäjien kanssa. Tyypillisin tapa ottaa CRM-käyttöön, että johdon kanssa yhdessä määritellään se ja sitten se ikään kuin jalkautetaan sinne tai tehdään käyttäjäkoulutus ja näin. Ja kyllä mä olisin sitä mieltä, että olisi hyvä ne käyttäjät ihan ja heidän työ
prosessit niin kuin tunnistaa niin kuin mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, jotta oikeasti saataisiin motivoitua ihmisiä käyttää. Myyntijohtajan yleisimpiä kysymyksiä tai toimitusjohtajan tai kasvusta vastaavan johtajan yleisimpiä kysymyksiä CRM:ään liittyen on tämä, että kuinka minä saan ihmiset käyttämään CRM:ää. Ja nyt kun se otetaan siellä alkuvaiheessa mukaan, niin se on huomattavasti helpompaa tuoda se osaksi arkea ja sitä työn kulkua kuin tilanteessa, jossa näin ei ole toimittu. Eli se on tuleta vaan niin kuin annettuna johdosta. Ja sehän on sitten se sekoitus sitä, että jotain asioita meidän pitää tehdä. Bisneksen kannalta johto antaa ne, ja osassa asioista me voidaan miettiä, että miten me tunnistetaan käyttäjä. Kaksi asiaa, jonka tässä kohtaa halusin nostaa tässä nyt esille. Toinen on Excel ja toinen on manuaalinen työvaihe. Eli jos sun prosessissa on jossakin vaiheessa Excel, niin se on luultavasti se kohta, joka aiheuttaa tosi paljon manuaalista työtä. Ja jos sun täytyy manuaalisesti tehdä ja kirjoittaa näppäimistönä jotakin, niin sä luultavasti oot tilanteessa, jossa osa siitä, se kokonaan tai osa siitä, voidaan automatisoida CRM. Eli tutki siellä prosessissa, että mitä ihmiset tekee manuaalisia töitä, ja toinen asia, missä Excel, niin siellä on sitten semmoinen datahaaste. Nämä on semmoisia yksinkertaisia tunnistuskohtia. No sitten on hyvä miettiä vähän prioriteetteja sitten kriittisyyden mukaan. Mitkä on meidän välttämättömät ominaisuudet? Mitä me ehdottomasti tarvitaan? Ja mitkä on meidän tavallaan niin kuin nice to have toissijaiset tarpeet? Ja missä vaiheessa tulevaisuudessa otetaan käyttöön. Mitä me tunnistetaan, että ollaanko me laajentumassa nyt vaikka Saksaan tai ollaanko me ottamassa globaali EU-tason tiimi tekemään töitä tai mitä nyt ikinä tahansa ollaan tulevaisuudessa tekemässä. Koska tämä auttaa sitten ymmärtämään sitä skaalautuvuutta siinä prosessissa. Hyvä. No sitten on hyvä ottaa eri järjestelmiä vähän ominaisuuksien mukaisesti. Googlettamalla aika nopeasti alkaa huomaamaan, mitkä järjestelmät sieltä alkaa nousemaan, ja sitten käydä läpi niitä käyttäjäkokemuksia, mistä tuossa oli äsken puhetta. Eli millaisia käyttäjäkokemuksia. Mä itse koitan, kun olen niin puolueellinen, kun vaan voi olla niin kuin HubSpotin päin johtuen sattuneesta syystä, että kun ollaan HubSpot-edustusta tekemässä, niin koitan aina ohjata omia asiakkaita siihen, että käykää läpi käyttäjäkokemuksia. Soittakaa vaikka johonkin yritykseen, joka käyttää jotakin, ja jutelkaa heidän kanssa. Niistä, kun myyjät on aina vähän sellaisia, että niiden järjestelmät on aina se maailman paras, mutta se ei välttämättä aina toimi just sulle niin, vaan millaisia kokemuksia muut on saanut, miten ne on konfigureineet niitä järjestelmiä. Sitten on se budjetointi, eli millaisella budjetilla tonnilla pääsee hyvin liikenteeseen, 500 euroa saattaa päästä, muutamalla kympillä voi päästä niin kuin ihan hyvin kuukausitasolla liikenteeseen. Isommissa organisaatioissa puhutaan sitten jo 4-5 000 eurosta niin kuin kuukausitasolla. Ja nämä on niitä asioita sitten, kun on määritelty niitä, että mitä me halutaan tehdä. Ja sitten täytyy miettiä myös se resurssien kartoitus. CRM vaatii aina aikaa. Ja se johtuu muuten siitä, se CRM vaatii aina aikaa kommentti, että se myyntityön kehittäminen vaatii aina aikaa. Se ei ole ajallisesti ilmaista eikä rahallisesti ilmaista. Jos se olisi ilmaista, niin kaikkihan sitä tekisi ja kaikillahan business kasvaisi. Mutta mitä enemmän niitä prosesseja miettii, mitä enemmän sitä konfiguroi, niin sen paremmin homma toimii. Mä tässä eilen laitoin linkkariin yhden tämmöisen CRM-raportin, kun attribuutiomalli, että mitkä tekijät vaikuttavat kauppojen syntyyn, ja käytiin läpi yhtä sitten keissiä, ja tuossa B2B-kompleksinen myynti, kun mitä tämä data oikeasti näyttää, niin sen nyt tässä esimerkkinä vaan sanon, että kun on B2B:ssä semmoinen niin kuin käsitys, että se myynti, kun on prosessi, että ostetaan joku lista jostakin, ja sitten laitetaan se myynnille soitto, ja sitten ne bukkaa tapaamisia, ja sitten sitä kautta tulee kauppoja, niin syntyy helposti semmoinen harhakuvitelma, että markkinoinnin merkitys ei ole kauhean suuri. Mutta sitten kun ajetaan CRM:stä raporttia, niin nähdäänkin sitten, että mitkä vaikuttavat siihen kauppojen syntymiseen. Ja kappas vaan, että omat verkkosivut siellä onkin aika korkealla
niin kuin vaikuttavuudeltaan kauppoihin, ja sitä kautta alkaa ehkä tulee sitä motivaatiota niiden kehittämiseen. Eli kun me ymmärretään datan kautta, me pystytään allokoimaan myös resursseja sit oikeisiin paikkoihin, eikä mennä vaan mututuntumalle, että kun mulla on 20 vuotta tätä myyntiä tehty nyt täällä miespuhelin ja Toyota-meiningillä, niin ja vähän kynää ja paperia ja Exceliä ja sitten Outlookia, niin se maailma saattaakin todellisuudessa olla vähän toisen näköinen. Sen takia niitä resursseja pitää vähän miettiä ja tällä tavalla. Sitten kolme kohtaa tuohon testaa ja arvioi kohtaan. Sulla on pilottijakso, jonka sä voit ottaa. Ja huom, tämä vie sitä aikaa, jos sä otat kolmelta pilottijakson, niin sulla on kolme järjestelmää. Niin se on ihan hyvä, että sä käytät niihin vähän aikaa. Niin käyt läpi sitä, demoja voitte tehdä, ja me partnerit kaikki ollaan sitä mieltä, että mitä enemmän käydään keskusteluja ja demotaan ja näytetään, niin sen parempi sitä hommasta tulee. Kerätään sitä palautetta niiltä käyttäjiltä, ja sitten tämä olisi tosi tärkeää, että annat sille prosessille nyt aikaa, koska semmoiset väkisin hutastut, nopeat CRM-käyttöprosessit, niin ne ei yleensä kehitä sitä yrityksen myyntiä tai liiketoimintaa, koska sitä ei ole pohdittu siinä. Siinä on vain yksinkertainen syy, että sitä ei saa mitään, ei ole miettinyt ja tällä tavalla. Et se on hyvä antaa sitä prosessille aikaa. Nyt mä en tarkoita siihen, että sitä pitää antaa vuosia aikaa tai satoja tunteja, mutta vähän aikaa kuitenkin pohtia, että hei, nämä on nämä meidän käyttötapaukset, näihin me halutaan näin, ja sitten tämä me halutaan tulevaisuudessa, ja miten se sitten tässä kuviossa sitten toimisi, niin se olisi tosi, tosi hyvä. No, puhutaan sitten viimeiseksi vähän tässä HubSpotista, muutama minuutti. Niin, mitkä on niin kuin HubSpotin keskeiset työkalut ja integraatiot, jotka voisi parantaa sun bisnestä? Ja tuossa on tämmöinen kuva, HubSpotin kuva ostoprosessista, eli siellä on tuntemattomasta asiakkaasta prospektiin asiakkaaseen suosittelijaan oleva prosessi, jossa myynti, markkinointi ja asiakaspalvelu on kaikki eri kohdissa. Ja tuolla alhaalla on tämmöinen niin kuin tyypillinen asiakkaan matka, että me haluttaisiin kuvata sitä asiakkaan matkaa aina sillä tavalla, että ostetaan se lista ja sitten me soitetaan sinne. Sitten me saadaan niitä tarjouksia ja tapaamisia ja näin. Ja sitten se on ikään kuin semmoinen lineaarinen prosessi meille. Mutta sehän ei pidä paikkaansa. Syy, miksi me selitetään sitä aina lineaarisella prosessilla, on se, että meidän on helpompi johtaa yksinkertaisia kokonaisuuksia. Mutta se todellisuus on kuitenkin jotain tuommoista niin kuin siksakkia tuolla niin kuin alalaidassa. Eli asiakas käyttää useita erilaisia paikkoja. Paikkoja sen oman ostopäätöksensä tekemiseen ja ylipäätään ymmärtämiseen, että mistä on kysymys. Ja nyt kun sä rakennat teknologiaa tämmöisen niin kuin asiakasmatkan ympärille, niin se näyttää suurin piirtein tämänlaiselta. Sulla on siellä se VP ja sulla on siellä se MailChimp ja sulla on sitten jotain chattibottia siellä ja on jotain järjestelmää, CRM, ja sitten tulee raportointiin jotakin, ja Google Analytics kurkitaan sitten, että kuinka paljon meillä on verkkosivuvierailuja, ja sitten jollain datatyökalulla kootaan sitten yhteen jonnekin paikkaan sitten sitä dataa. Niin tämä on se todellisuus, missä ollaan. Niin HubSpot on nyt rakentanut se kuvio sille, että kaikki asiakastyö ja asiakastieto on yhdessä paikassa. Sulla on niin kuin single source of truth, eli sulla on niin kuin yksi paikka, sulla on helppokäyttöinen järjestelmä, käyttöliittymä, ja sitten sulla on se sun järjestelmä on rakennettu yhdestä koodista, eikä niin, tuossa lukee crafted, not cobbled. Eli se tarkoittaa niin, että ei niin, että on ostettu yrityksiä ja sitten siellä on erilaisia integraatioita niin kuin tehtävissä, kun halutaan erilaisia ominaisuuksia, vaan yksi kirjautuminen, yksi paikka, kaikki tieto samasta paikasta. HubSpotti on, tuossa on G2 Crowdin, suosittelen käymään, kun kirjoitat g2.com, niin siellä on sitten tämmöistä vertailudataa vähän sitten sieltä, niin HubSpot on siellä sitten käyttäjien puolesta niin maailman ykkönen. Paras CRM asiakkaiden mielestä, paras markkinointityökalu, paras myyntityökalu. En nyt sen enempää mene sitten HubSpotin kehumiseen tässä. Mutta kerron nyt vaan, että siellä on tällaisia ratkaisuja myyntiin, markkinointi ja asiakaspalveluun, kuten esimerkiksi markkinointityökalu. Ja markkinointihan lähtee siitä huomion saamisesta verkossa. Siellä mainonta, hakukoneoptimointi, video, sosiaalinen media, omat verkkosivustot, tämän tyyppiset asiat on tosi tärkeät. Kaikki löytyy HubSpotista. Sähköpostimarkkinointi, live-chatti, markkinoinnin automaatio, botti,
tämän tyyppisiä asioita, testaaminen, kampanjasivut, kaikki löytyy sieltä. Ja tänä päivänä vielä tekoälyn tekemänä tai tekoälyavusteisesti. Ja sitten on tämä kaikki raportointi, joka liittyy siihen markkinointiin, eli siihen asiakkaiden mielenkiinnon herättämiseen ja huomioon saamiseen. No sitten kun ne asiakkaat tulee, niin sitten alkaa myynnin työ, ja siellä alkaa sitten sähköposti, puhelin, siellä on integraatiot, Gmail, Outlook, ja pystyt käyttämään sitä sun HubSpotia ihan suoraan sieltä sun Outlookista tai Gmailista. Pystyt kohdentamaan, pystyt johtamaan. Myyntihän johdetaan kalenterin kautta ja sitten täskien, eli tehtävien ja aktiviteettien kautta. Tapaamiset, puhelut, kaikki tämän tyyppiset asiat, kaikki on siellä. Ja mikä parasta, niin myös mobiilissa. Eli sulla on se täydellinen HubSpot CRM siellä kännykässä jokaisella. Et esimerkiksi tämmöinen asia kuin puhelun kirjaaminen CRM, niin se tapahtuu ihan automaattisesti, ihan vaan, että soitetaan asiakkaalle, niin HubSpot kirjaa sen puhelun ihan automaattisesti. Eli poistetaan manuaalisia työvaiheita siellä myös kanssa. Sitten sulla on se pipeline-hallinta siellä, eli sä tiedät, että kuka on ostamassa, milloin on ostamassa, miksi on ostamassa, kuinka paljon on ostamassa, kuinka meidän myynti toimii milläkin markkinalla missäkin kuviossa. Ja sä hallinnoit ihan tarjoukset, sopimukset, allekirjoitukset, hyväksymiset, kaikki HubSpotin kautta. Ja sit sulla on se servisepuoli siellä, se asiakaspalvelupuoli siellä, jossa sä pystyt asiakaspalvelupyynnöt hallinnoimaan, sä pystyt rakentamaan omat botit, tänä päivänä myös tekoälyboti, eli voit kouluttaa oman botin sinne, esimerkiksi toimimaan virkkaajan ulkopuolella tai työajan ulkopuolella, öisin, viikonloppuisin, mikä tahansa. Sä pystyt skaalaamaan sitä sun asiakastukea automaatioiden kautta muun muassa, ja sit sä pystyt raportoimaan, ja sä voit mennä tämmöiseen proaktiiviseen asiakaspalveluun, eli palvella asiakasta ennen kuin se tulee niitä kysymyksiä niin, että ne sun ohjeet ja neuvot löytyy jo suoraan Googlesta, kun asiakas niitä etsii, tällä tavalla. Ja loppuu tämmöinen asia kuin tästä integraatiosta, eli miten HubSpot CRM integroituu muihin HubSpotin työkaluihin ja muihin järjestelmiin sitten, niin siellä on oikeastaan kaksi vaihtoehtoa. Siellä on HubSpot Marketplace, on 1700 erilaista konnektoria erilaisiin järjestelmiin, ERPistä, markkinointityökaluihin, datan hallintaan, Slackiin ja mihin kaikkea on. Office 365 on yksi semmoinen tyypillinen, Salesforce on hyvin tyypillinen tämmöinen integraatio, eli niitä voidaan sitten integroida tosi yksinkertaisesti. Ja sitten sulla on niin sanotut custom integraatiot, joita me sitten paljon tehdään, eli jonnekin maksujärjestelmään tai ERPiin tai johonkin tämän tyyppiseen integroidaan sitten HubSpot. Jos on kysymyksiä, laittakaa kysymyksiä tulemaan. Me laitetaan tämä matsku vielä teille tämän jälkeen. Ja varaa oma demo. Jos olet kiinnostunut CRM:stä, niin varaa oma demo. Se on veloitukseton. Me mielellään jutellaan, kartoitetaan yhdessä, käydään läpi niitä ja käyttötapauksia, nykyistä teknologiaa, mitä teillä siellä on. Ja muodostetaan sitten siitä käsityksestä, että millainen olisi siis teidän uusi CRM-ratkaisu, jossa se tieto olisi kaikki samassa paikassa. Ja meidän asiakkaaksi tai yleensä CRM-asiakkaaksi päädytään kolmen asian kautta. Ensinnäkin se, että me hahmotetaan teidän haasteet, teidän tavoitteet, näitä asioita, mitä me käytiin tässä. Käydään läpi yhdessä, että mikä se teidän ratkaisu nyt on siellä niin teknologiatasolla, mutta myös konseptitasolla. Ja sitten käydään vähän demoa läpi, että näin se sitten toimii ja on vähän ehkä trialia sitten siinä ja muuta tämän tyyppistä haastatteluja, referenssejä ja muuta tällaista. Ja sitten tehdään sopimus ja aloitetaan yhteistyö ja lähdetään liikkeelle sitten sen perusteella, että se on juuri teille oikea ratkaisu. Kiitos oikein paljon. Muista varata aika salescommunications.fi, kun olet kiinnostunut CRM:stä ja oikein hyvää päivänjatkoa. Moi moi.